sulkapallo tosiaan ei ole vakiolaji tuolla universiaarissa, eli teille kaikille semmoinen niin uudenlainen kokemus, niin voitaisiin oikeastaan tästä ottaa semmoinen kierros kaikille vähän ennakko mitä odotatte kisoilta ja minkälaista tunnelmaa Anton siitä aloittaa. No ainakin sitä, että se on saakeli iso kisa, että sitä lähdetään katselemaan sitä fiilistä siellä ja sitten no arvaa ei ole tullut vielä, niin sen saa nähdä sitten, että mitkä tavoitteet Jatketaan siitä Petri, vaikka mikrofoni otat siitä, niin yes. menee helpommin. No varmasti isoinkin saa, mihin on vähän aikaan osallistumassa. Eli hienoa tapahtumaa, odotan. Joo, mä tosiaan kun Kiinassakin oli sulkapallon mukaan, on kuullut pelkkää hyvää siitä, että odotan, että tulee olemaan hieno ja iso tapahtuma ja toivottavasti sieltä tulee hyvin matsejakin. Joo, aika samat fiilikset kuin pojillakin, että odotukset on korkealla ja hyvällä fiiliksellä lähtee. Että universiaalit tosiaankin opiskelijoiden olympialaiset ja paljon on puhuttu lähiaikoina myös tästä urheilun ja opiskelujen yhteensovittamista ja kuinka se, kuinka se onnistuu. Minkälaisia kokemuksia teillä on? Aloitetaan taas tästä Antonista. No kyllähän se opiskelu siinä mukana roikkuu, että sulkavalo menee edellä, mutta kyllä se ihan hyvin on pystynyt opiskelemaan kanssa. Niin, sanokaa samaan myös vähän, että mitä opiskelette, niin ihmiset tietty. Joo, Aalto yliopistossa elektroniikka, sähkötekniikka on se mun. Ja vaan. Mä oon Haaga-Helian ammattikorkeakoulussa liiketalouslinjalla ja aika hyvin on saanut niin yhdistettyä sen opiskelun ja urheilun. Joo, mä opiskelen tieteen käsittelytieteet Helsingin yliopistossa. No, mitäs nyt <laughs> ihan hyvin on saanut yhdistettyä toisaalta. Edellisuudet mä olin 220 päivää ulkomaille. siinä vuonna tuli vähän vähemmän käyty yliopistolla, mutta parhaani teen, että saisin yhdistettyä. Ja mä luen englantilaista filologiaa tuossa Helsingin yliopistolla. Ja se on sujunut ihan hyvin, kun vaan Maltilla menee ja hyväksyy sen, että tulee pari lisävuotta siihen opintoputkeen. Öö, Antonia, ja Sanni pelaatte sekaan elinpelissä, olette siellä, siellä parina. Onko teillä yhteispeli, nyt, yhteispeli kunnossa ja minkälaisia kokemuksia teillä on aikaisemmista kisoista teidän, teidän niin pari pelistä? No, on, on, meillä yhteistyö nyt kunnossa. Että on meillä ollut muutama kisa, mitä me ollaan pelattu tota, yhdessä, niin ihan hyvin on mennyt niissä. Joo, tosiaan niissä opiskelijoiden EM-kisoissa meni ihan kivasti, niin <laughs> jatkellaan samaa rataa toivottavasti minkälaisia odotuksia sitten tulla ja, ja Petrillä tuolta miesten kaksin näihin kisoihin? Onko menestystavoitteita ja minkälaiset? No ei mitään erityisempiä, että ihan omaa parasta suoritusta tekemään. Katsotaan, mihin se riittää sitten. Joo, että kyllä minulla on ainakin tavoitteet päästä mahdollisimman pitkälle. se on aika yleistä ollut, että Universiaades mitallistit on myös tullut tulevaisuuden olympiamitallisteiksi, niin tästä olisi ihan hyvä ottaa semmoinen ensimmäinen välietappi.